Seuraavaksi katsotaan R-sepiirin aikavakion määritys, kuvan mukainen kytkentä, tasajänteen lähde 15 volttia, noin 800 kilo vastus ja sitten tuommoinen blokkaa mikrofaradio oleva kondensaattori. Tuossa ohjeessa puhutaan elektrolyyttikondensaattorista. Minulla tässä esimerkissä on tavallinen kerääminen kondensaattori. Elektrolyytti on muistettava kytkeä oikein päin, jos semmoista käyttää. Keräämisellä kondensaattorilla ei ole väliä, kummin päin sen kytkeä. Tuo mikrofaradi on semmoinen koko luokka vastu tuota kondensaattoreita, että niitä löytyy sekä keräämisenä että elektrolyytteinä. Ja katsotaan vielä, miltä se näyttää. Eli nyt tässä on nyt paikallaan tämmönen elektrolyyttikondensaattori, se näyttää tämmöiseltä tuommoinen karkki. Sillä ei ole liian plussalla ja miinusella. Sen kanssa sarjassa on 800 kiloohmin vastus. Ja sitten sinne on kytketty jännitelähde, tuo tasajännitelähde. Vähän huonosti näkyy tuo musta maskotti, mutta siis plussasta tuo vihreä johto tulee tänne. Kiertää lenkin tosiaan tulee tänne ja tuo miinuksesta tämä johto tuonne. Teillä on käytössä se 15 voltin tasajännitelähde, tuo kondensaattori pitää käyttää, mutta johtuen siitä, että minulla sitä ei tässä ole. Minun tuntii jostakin sitä sen jälkeen saada sen, että sinne on säädetty 15 voltin RC-piirin. Aika kondensaattori, tämä on lisätty tämmöisiä elektrolyyttejä, on niitä muitakin, mutta tämmöisiä meillä yleensä on sitten niinku kramisia tai elektrolyyttejä. On kertaa C, mitataan mitä saadaan mittamalla. Ja sitten tehdään simulointi vielä. Palataan siihen hetken päästä, mutta kokeillaanpa nyt edessä mittaus. Eli mittaus tapahtuu niin, että säädetään 2 sekuntia per jako-osa tänne aika-akselille. Pannaan tuo 20 volttia tuonne jänniteakselille. Tässä voisi 10 kyllä riittää. Katsotaanpa riittääkö se. Noin, eli nyt ei ole tuonut mittaja paikalla. Nyt lähdet tässä teoriaa analysoimaan sen syväisemmin. Tämä menee yli siitä. Tuo kondensaattori on latautunut 8 volttiin. Tuolta plussaan irti jännelähteestä. Se lähtee laskemaan, laskee nollan, eli se purkaa sen latauksen. Sitten sen plusnavan takaisin paikalleen. Jänte nousee 8 volttiin. Otan sen taas pois. Jänite purkautuu. Tässä vaiheessa pysäytän tämän mittauksen. Tässä yksi tämmöinen latauspurkaus käydä on näkyvillä. Tämmöinen kannattaa vähän zoomailla sitä. Tuosta voi vielä tarttua kiinni tuon zoomiin ja sitten niin hakea tämmöisen mahdollisimman hyvänäköisen käyrän. Tämä on nyt vähän tasoiteltu. Eli siinä on nyt se kondensaattorin latauspurkkauskäyrä. Ja nyt määritetään tämän aikavakio, joka tapahtuu niin, että täältä löytyy vaakasuorat kursorit. Näitä nyt 2 kappaletta. Pannaan toinen tuohon, mistä tämä jännite lähtee nousemaan. Otetaan toinen tuolla, paljonko tuo maksimiarvo mahtaisi olla. Jännitteen maksimiarvo on 8,32. Siitä piti katsoa 63%. Eli 8,32.
Kertaa 0,63. 5,24. Katsotaan, missä kohtaa se jännite on. 5,24. Tuo on lähi, mikä me saadaan. Viedään toinen kurvi sille kohtaan. Eli nyt se aikavakio on tämä väli näin. 489 millisekuntia. Tämä on nyt huomattavasti lyhyempi, mikä se laskennallisesti tulee. Eli nyt meillä on laskennallisesti tuo tau on R kertaa C. R on 807 ohmia, kilo-ohmia kertaa, jossa on 1,2 mikrofaradia tuo kondensaattori. Pitäisi tulla 0,97. Ja se on noin puolet vaan siitä, mistä se nyt johtuu. Johtuu siitä, että tuolla oskilloskoopilla on tietty sisäresistanssi, joka aiheuttaa sen, että tässä virtapiirissä osa jännitteistä kulkee tuon oskilloskoopin kautta. Tai virrasta kulkee oskilloskoopin kautta. Jos nyt seuraa se, että se jännite jakautuu tuon oskilloskoopin sisäresistanssin ja tämän vastuksen välille. Nämähän on suurin piirtein yhtä suuria. Josta myös seuraa se, että se jännite ei nouse sinne 15 volttiin asti, vaan jää sinne 8. Näin. Jos meillä olisi oskilloskoopissa isompi tuo sisäresistanssi, niin silloin tämä mittaus toimisi paremmin. Mutta tässä tilanteessa me ei siis saada sitä tuon lähemmäksi, mutta voidaan simuloimalla tekemällä tämmöinen simulaatio LTSpicella. Testata se, että toimii tämä teoria. Eli kun tehdään tämä kytkentä niin, että lisätään tähän tämä megaohmin suuruinen vastus, joka vastaa oskilloskooppia ja mittajohtoa, meidän pitää saada silloin tuo aikavakio samaksi. Tuo simuloitu teijä, siitä pitäisi tulla samaa kuin mitä on.